Terve, mun nimi on Ykä. Ikä on 50 ja ennen alfakurssia niin mä olin naimisissa. Asuin Vantaalla ja tärkein asia tietysti elämässä oli mun poika. Ja tietysti on edelleenkin, mutta jos miettii semmoisia, mikä on tärkeä asia. Ja tietysti työ oli silloin tärkeää. Niin. Nämä kaksi asiaa. Mun avioliitto päättyi eroon, niin sehän oli tietysti se loppuvuodet oli tosi rankkaa ja vaikeaa aikaa itselle. Itselle, että sellaista. Ei onnellista aikaa elämässä. Mä en tietoisesti lähtenyt etsimään mitään sellaista seurakuntayhteyttä tai uskovien yhteyttä tai edes niinku Jumalaa edes elämään. Mutta koska mun sisällä oli niin suuri tyhjyys, niin tietysti mä yritin jotenkin miettiä mitä virikkeitä tai mitä mä löytäisin elämään. Ja ihan vahingossa mä ajaudun Keravan kirjastoon ja löysin sieltä alfakurssin esitteen, joka sitten oli semmoinen, joka herätti kiinnostukseen ja ajatuksen, että olisiko tässä sellainen juttu, joka olisi mitä mä oon etsinyt. Kyllä se on sitten saman tien, kun mä näin sen esitteen, että tonne mä nyt sitten menen. Sitten mä tietysti joka viime tipassa siihen, mikä se oli alkuun, niin ilmoittaudun. Ja muistan, kun mä Laurille laitoin viestiä, että vieläks mahun, kun mä ajattelin, että mä en enää mahu, kun mä aika loppu suoralla. Ja eihän mä silloin tiennyt kuvioista mitään. No alfakurssilla oli tärkein tietysti viikonloppu, jossa mä sitten tajusin, että kuinka kaukana mä oon ollut niin kuin Jumalasta. Siinä viikonlopussa jotain tapahtui sellaista, että miten se voi, mä oikein vaikea sanoa, mutta sitten mä tajusin, miksi mä olin tullut alfakurssille ja miksi mä olin siellä viikonlopussa. Ja sitten mä löysin niin kuin Jumalan uudestaan mun elämään. Siinä viikonlopussa oli semmoinen, missä rukoiltiin niin kuin mun puolesta ja semmoinen iltahetki tai miten se nyt sitten olikin. Niin siinä tilanteessa mä niin kuin tapahtui jotain sellaista, että tajus, että kuinka kaukana Jumalasta. Ja tajus, että niin kuin oman elämän tyhjyyden ja niin. Tietynlainen semmoinen tietysti hyvä olo tuli siitä. Ja kyllä joo. No tietysti se ihmisten ystävällisyys ja sellainen, joka kosketti tietysti kanssa, että oli se, mikä jäi mieleen kanssa siitä alfakurssista tämän viikonlopun lisäksi, että ryhmän ohjaajien sympaattisuus ja ryhmäläisten. No sitten kurssin jälkeenhän eihän se niinku se arjen elämä hyväksi muuttunut, enkä mä sisäisesti mitään mahtavaa eheytymistä kokenut ja varsin rikkinäinen mä olin edelleen ja elämässä tietyllä tavalla pallon hukassa. Mutta kyllä sitten jotain lähti semmoista isoa juttua liikkeelle musta, joka lähti muuttamaan mua. Lähinnä joo sisäisesti. Ja tietysti mä löysin mun Jumalan uudestaan, niin se antoi myös sitä uskoa ja toivoa siihen, että tästä vielä noustaa. Liitto päättyi eroon sitten sen jälkeen ja kaikki tämmöiset kuviot siinä, mutta jos näissä elämän myllerryksissä mä en olisi ollut tai löytänyt sen alfan kautta sit uskoa ja Jumalaa uudestaan, niin en mä tiedä sitten miten tässä olisi niinku käynyt loppupelissä. Siihen tuli se usko ja toivo, että mun elämästä joku pitää huolta. No nyt on joo, voi sanoa, että kaikki on elämässä aika paljon toisin. Tosin
edelleen mä en ole naimisissa, että mä oon sinkku, että se ei ole muuttunut. Mutta kyllä mun sisäinen maailma voi paljon paremmin ja mulla on paljon parempi olla itteni kanssa. Et kyllä se on, ja mä oon saanut tosi hyviä ihmissuhteita elämään lisää ja mä oon kokenut sitä, että näiden vaikeuksien kanssa keskelläni niin Jumala on kuitenkin pitänyt huolta ja johdattanut semmosia hyviä ihmisiä tiettyissä hetkissä mun elämää, jotka on ollut siinä tukena ja kantanut. No vaikka kuin epäilisi, ajattelisi, että alfa ei ole mun juttu. Ja vaikka ajattelisi, että kaikki uskon asiat, ne ei kiinnosta. Ja tärkeintä alfassa on se, että sulle ei tuputeta mitään. Sulle vaan kerrotaan asioista. Ja jos et sä ole kohdannut vielä hyviä ihmissuhteita, niin sitä kautta sä voit kohdata niitä. Ja tietysti sä voit löytää elämääsi tosi tärkeän jutun ja löytää Jumalan siihen ja saada elämään jotain uutta suuntaa.